Steiner-koulussa saa olla oma itsensä. Oli sitten minkälainen tahansa. Pukusuunnittelu ja maskeerausten suunnittelu on ollut parasta. Steiner-koulussa tehdään alusta lähtien itse ruuat. Käytämme lähituotteita ja luomutuotteita mahdollisimman paljon. Maailman parasta ruoka. No, Steiner-koulussa on parasta se, että kaikki on yhdessä ekasta luokasta aina 9 luokkaa 9 vuotta. Kaverit on tosi tuttuja kyllä sen jälkeen. Se on parasta. Ainakin tykkään englannista ja saksasta ja sitten mä tykkään myös käsitöistä ja sit mä tykkään lähes kaikesta.